Tiesitkö, että elät jättimäisen lämpövaraston pinnalla? Maan uumeniin on varastoituneena auringon tuottamaa lämpöenergiaa, joka on vapaasti käytettävissäsi talosi lämmitykseen. Maalämmön käyttäminen sähkön sijaan pienentää hiilidioksidipäästöjä valtavasti. Yhdessä vuodessa keskikokoisen omakotitalosi hiilijalanjälki pienenee saman verran kuin jättäisit 36 000 kilometriä ajamatta autollasi. Tai olisit syömättä sianlihaa 9 vuotta. Tai kanaa 18 vuotta. Rakennusvaiheen investointi maalämpöön on muita lämmitystapoja suurempi. Maasta tuleva lämpöenergia on kuitenkin ilmaista, joten öljylämmitykseen verrattuna säästät joka vuosi noin 2000 euroa. 7 vuodessa maalämpöinvestointisi maksaa itsensä kokonaan takaisin, sillä maalämpöpumpun asennuksen jälkeen alat käytännössä heti säästämään 90 euroa joka kuukausi. 15 vuodessa olet jo tienannut 16 000 euroa. Maalämpö lisää myös kiinteistösi arvoa, ainakin alkuinvestoinnin verran. Valitsemalla kotimaisen Gebwell-maalämpöpumpun tuet suomalaista työtä, sillä yhdessä alihankkijoidemme kanssa työllistämme yli 100 suomalaista. Paisuta lompakkoasi, säästä luontoa ja suosi suomalaista.